Sen yhden yön jälkeen tunnistin kadulla naisia, joista haistoi, että heille oli tapahtunut jotain samanlaista. Jokaisesta tärisevästä kädestä mietin, että sinäkin. Jokainen, joka ei voi olla vaihtamatta kadun puolta, kun vastaan tulee miliisejä tai sotilaita. Jokainen, joka ei voi katsoa silmiin. Jokainen, jonka takimekon vyötäisiltä näkee heti, että alushousuja on useampi pari. Ymmärrätkö, millaista se on?